mielestäni jälleen se minua pelottaa. Minne vie, mihin aikaan, mihin paikkaan mä vielä joudunkaan. Miksi syksy aina vie? Noniin, se on Jon Uloks täällä noissa. Tervetuloa uuden videon pariin. Mun on pitänyt nähdä tänne videon, kun kuinka hyvin tunnet yön kappaleet sanotanneesti. Kato! En mä oo ees kuullut tota biisi, miten? Voi. Olis mun pitänyt tietää, koska mä olen tuota pommittanut niin paljon. Rakas lumivaltoinen, sanottanut Jussi Akollinen. Mitä? Ihmisen poika. Tuloksesi 6/9 niin paljon me sinulla on erittäin hyvä. Noniin, nyt on Eijan vuoro testata. Mä voin jättää linkin tämän alle, mistä te voitte testaa, kuinka hyvin te tunnette yön biisejä. Niin se on nyt, jatkaan ilatkaan kommentoida, jos se on voi.